破門されたとはいえ、俺は博多kaikki juttuja! Otetaanko uudestaan? Jatta se! Aikuinen. 帯をやろう。ありがとうございます。帯をやろう。金は金だ。ありがたくもらっておくぜ。帯をやろう。帯をやろう。今から私 minun omaisuuttani. Olen tullut kertomaan teille, että teistä on tullut valkas. Teitä! It's been one of those days. Etkä voisi olla minulle mieliksi, kun minä kerran aion kouluttaa sinua. makuuhuoneeseen. Takeshi, otako? Klemmaria tulin hakemaan. Klemmari! Koいうことはしないな。 Me ollaan tunnettu, mitä, 3 minuuttia? 辰巳。 Kolmas varoitus. Mitä ihmettä aiot? わからんな。かな。 My boy, this piece is what all true hell is. それ以外はありえ。とりあえず休むか。じゃあ俺は今日のところは何もしないからベッド寝ろ。そうだ俺も水 Onkohan kaikilla kunnon aseet? Siinä se on. 辰巳。 Olisimme iloisia, jos lähtisit Sitä jätä Tatsumin pääse rauhaan. Oi, hän on sitä tyyppiä. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tää on niin paska.